Ja nyt aloitetaan matskun editointi raahaamalla video timelineille. Klikkaamalla play, video alkaa pyörimään preview-ikkunassa. Vähän kuin kaavatessakin voit kelailla videota Suttle ja Jog-työkaluilla. Timelinein alta löytyvästä liivusta voit zoomata timelinea isommaksi tai pienemmäksi. Nyt kannattaa määritellä tarkasti, mistä kohtaa haluaa videon alkavan ja loppuvan. Videon keskikohdilta teemme leikkaukset myöhemmin. Tartu kiinni videon lopusta ja pitämään hiiren nappi pohjassa vedä reunaa vasemmalle. Näin voimme leikata videon lopun. Voit leikata videon alun myös samalla tyylillä. Videon leikkaus tapahtuu helpoiten Razor Toolilla. Valitse Razor Tool -työkalu laatikosta, jonka jälkeen leikkaa haluamasi kohta videoklipistä irti klikkaamalla poistettavan kohdan alku- ja loppukohdasta. Ota käyttöön Selection Tool, aktivoi juuri leikattu pätkä klikkaamalla. Voit siirtää pätkän toiseen kohtaan aikajanalla tai poistaa pätkän kokonaan painamalla Delete-nappia. Saat täytettyä tyhjän kohdan edellä olevan videon klikkaamalla tyhjää kohtaa oikealla hiirennapilla ja valitsemalla Replay Delete.